Laulu tulipunaisesta kukasta, kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 29. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Salainen sinetti. Niin kuin tie olisi alkanut livastella Olavin jalkojen alla, niin kuin ilmassa olisi liikkunut salaperäisiä voimia, jotka liitelivät ja kuiskailivat, neuvottelivat ja liittoutuivat häntä vastaan. Ennen oli kaikki ollut selvää ja suoraa. Ei ketään, joka olisi voinut hänen tahtoaan vastustaa tai häntä uhata. Nyt uhkasi, salaperäisenä ja tuntemattomana, mutta kuitenkin aavistettuna ja pelottavana. Hän ponnisteli kiihkeästi ja levottomasti, ikään kuin aseita ja liittolaisia keräten. Hän kulki suoasian vuoksi talosta taloon, yksityisiä taivutellen, ja suuressa yhteisessä kokouksessa hän puhui valtavasti ja sytyttävästi. Äänessä oli malminsointua, jokainen sana kuin vetonaula. Ja asia ratkesi onnellisesti ensiasteessaan. Päätettiin hankkia ammattimies tarkastamaan ja kustannusarviota laatimaan. Mutta sitä seurasi kotva toimetonta odotusaikaa, joka ikään kuin riisui hänet jälleen aseettomaksi. Hänen täytyi taasen löytää jotain uutta, joka viritti ja jännitti, jossa oli vastuksia voitettavana. Ja niin hän juoksi erään viikon ristiin rastiin kotipitäjänsä ja naapuripitäjän välisessä metsässä. Otuksen jäljetkin vihdoin löytyivät. Uuden oikomaantien suunta. Se oli oivallinen tuuma, se täytyi jokaisen myöntää. Siitä olisi tuntuvaa etua jo hirvijokelaisille, mutta varsinkin naapuripitäjäläisille ja monille muille, joiden matka asemalle, myllyille, ym. Lyhenisi runsaalla parilla peninkulmalla. Olavi kulki taasen talosta taloon, vaikuttavimmille asiansa esittämässä ja itsepintaisimpien vastarintaa järkyttämässä ennen yleisen kokouksen pitoa. Otti kotipitäjästä alun ja riensi sillä vauhdilla sitten naapuriseurakunnan isäntiä ahdistamaan. Onhan tämä Inkala, kysyi Olavi pihalla liikkuvalta palvelustytöltä. Sekä talo että haltijat olivat hänelle outoja. On oikein, tyttö vastasi. Sattuukos isäntä olemaan kotosalla? Ei ole. Se läksi aamulla muurillaan, toimitti tyttö. Vai niin? Milloinkas pitäisi palata? En minä vaan tiedä. Vaan emäntähän sen kyllä tietää. Vieras käypi sisään, isäntäväen puolelle. Minä käyn sanomassa emännälle. Se on nyt tuvassa. Olavi nousi portaita ylös. Hän oli tuskin ennättänyt vieraskamariin, kun sisäovelle ilmautui nuori solakka vaalea nainen. Hyvää päi, tervehti Olavi, mutta lause katkesi kesken, ja hän tunsi siinä silmänräpäyksenä jähmettyvänsä jääpuikoksi. Vaalea nainen pysähtyi hänkin. Huulet liikahtivat, mutta ääntä ei kuulunut. He katsoivat toisiaan jäykkinä ja liikkumattomina. Välähdys entisyyttä, sarjan muutoksia. Tuttua ja tuntematonta. Silmänräpäys näkyi salaman häikäisevässä valaistuksessa. Naisen poskille vihdoin syöksähti heleä puna, ja hän astui päättävästi vieraan luo. Päivää, Olavi, sanoi hän reippaan ystävällisesti, vaikkei voinutkaan estää ääntään värähtelemästä. Olet tervetullut, ja käy istumaan. Mutta Olavi oli yhä kuin iskun turruttama tai kirkkaan äkkivalon huikaisema. Sinä varmaankin ihmettelet, tavatessasi minut täällä, aloitti nainen reipasta luonnollisuutta tavoittavalla äänellä, vaikka silmissä ja kasvoilla kuvastui syvä hämi. Minä olen ollut täällä jo 4 vuotta, hän vaikeni, katsoen ujosti alas. Vai niin kauan? Muuta ei Olavi saanut sanotuksi. Sinä et tietysti ole kuullut minusta ja minun tänne tulostani mitään. Minä sentään olen kuullut sinusta jotain ja tullut tietämään, että olet nykyisin täällä päin. Enhän minä. Luulin aivan vieraita asuvan ja sitten, täällä, näin kaukana. Niin, kaukanahan tämä on, tarttui nainen innokkaasti puheeseen, ilostuen, että ilmautui jo edes joku puheenaihe. Kaikki täällä on niin toisenlaista kuin siellä kotipuolessa, vaikkei olekaan maailmanmatkoja väliä. Outoa ja vierasta tämä oli alussa. Taisi olla vähän ikäväkin, mutta kyllä minä nyt jo hyvin viihdyn. Ja me käymme usein siellä kotipuolessa,
ja isä ja äitikin käyvät joskus täällä. Niin, isäsi ja äitisi. Kuinka ne nyt voivatkaan? Ovatko terveitä? Kysäsi Olavi vapautuvasti. Äänessä mieluisen mieleenjohtuman pehmeä sävy. Terveitä, oikein hyvin voivat. Isä tosin sairasti viime talvena, mutta hänkin jo. Samassa raolleen jäänyt väliovi aukeni, ja sisään astui reippaasti pieni miehen alku. Poju, huudahti nainen hämmästyneenä, kavahti ylös ja riensi kiireesti ovelle päin. Mitäs poju nyt? Täällähän on vieraita, ja pojulla on likainen esiliina. Poju vaan tulee, vastasi pieni mies lapsen järkähtämättömällä päättäväisyydellä, astellen äitiään vastaan. Olavi katsoi lapseen kuin aaveeseen. Nainen seisoi kalpeana ja neuvottomana, pitäen poikaa kädestä. Mene sitten sedälle päivää sanomaan, sopersi hän lopulta, tietämättä mihin hädissään turvautuisi. Poika meni, mutta ei kääntynytkään heti takaisin, vaan jäi Olavin polveen nojautuen seisomaan ja tarkkaavin silmin hänen kasvoihinsa katselemaan. Niin kuin huoneessa olisi hiipinyt lumous. Ei sanaa, ei värähdystä kenenkään kasvoilla, vain kolme kysyvää katsetta. Onko tätä kaukaalta, kun ei ole ennen käynyt? Väristys kulki Olavin läpi, kuullessaan toisen kerran tuon äänen, jonka ensi värähdys jo oli saanut hänen rintansa jyskyttämään. Kuinkas pojo nyt sillä lailla, ehätti nainen tuskaisesti, riensi luo ja tarttui pojan käteen. Poju menee tupaan. Sedällä on äidille asiata. Äiti tulee pian jäljessä. Poika totteli sanaa sanomatta, mutta kääntyi vielä ovella, jolloin sekä vieraaseen että äitiinsä kummastelevan, selitystä kyselevän katseen. Vieras oli mennyt. Inkalan nuori emäntä istui yksin kamarissaan. Se oli niin kuin unen näköä, kun hän nyt sitä itsekseen ajatteli. Oliko se todella Olavi, joka oli heillä käynyt? Vai oliko hän nähnyt näkyjä keskellä päivää? Alussa oli kaikki ollut luonnollista. He tosin hämmästyivät tavatessaan toisensa niin odottamatta, vaan tyyntyivät pian ja alkoivat puhella. Mutta siinä hetkenä, kun lapsi astui sisään, kulki kuin salaperäinen viima huoneen läpi. Niin kuin he olisivat muuttuneet hengiksi, joilla oli vanha selvittämätön asia omilla tunnoillaan. Hän oli kyllä toisinaan ajatellut, että voisiko kohtalo, joka jo kerran oli tarttunut salaperäisellä kädellään hänen elämäänsä, joskus viskata lapsen ja Olavin silmä silmää vasten. Mutta hän oli karkottanut sellaisen ajatuksen kuin pahan unen luotaan. Nyt viskasi nuo kaksi, joista jokainen olisi voinut vannoa, että he olivat isä ja poika, mutta joilla ei kuitenkaan ollut mitään tekemistä toistensa kanssa. Niin kuin hän olisi seisonut elämänsä tilillä. Ensin poikansa edessä, kun tämä lähtiessään pysähtyi ovelle ja katseli suurilla viattomilla lapsen silmillään tutkivasti heitä molempia. Sitten kolmenkertaisella tilillä, Olavin, miehensä ja Jumalan edessä, koko salaisuuden edessä. Ei kukaan muu paitsi hän itse ja Jumala ollut siitä tähän päivään saakka tiennyt. Nyt sen tiesi tuo kolmaskin. Hän, jonka hän ei olisi suonut siitä koskaan vihiä saavan. Ja se kolmas istui kuin jähmettynyt kysymys ja odotti selitystä. Annan silmä. Hän olisi tahtonut kertoa hänelle kaikki, suoraan ja avonaisesti, niin kuin hän itse sen ymmärsi. Kuinka hän oli häntä kaivannut ja ikävöinyt, ja luullut, ettei hän voisi koskaan ketään muuta rakastaa. Kuinka sitten hän ilmestyi, hänen miehensä. Kuinka sen rakkaus oli suurta, vilpitöntä ja uhrautuvaa. Että hän halusi köyhän torman tytön tällaiseen taloon emännäksi. Kuinka hän itse siihen saakka kaipasi ystävyyttä ja tukea. Kuinka hän lopulta luuli häntä todella rakastavansa. Ei, näin hän ei voisi kertoa. Siinä olisi jotain sopimatonta. Niin kuin hänellä olisi omat sanottavansa kullekin noille kolmelle. Olaville hän sanoi ainoastaan. Minä rakastin häntä, se on varmaa. Mutta meidän ensimmäinen lapsemme. Sinä näit hänet itse, se on käsittämätöntä. Minä luultavasti en ollut vielä silloin voinut kokonaan unohtaa sitä. Sitä silloista talvea. Mitään muuta selitystä minä en voi ymmärtää. Olavi istui kokoon lyhistyneenä kuin arvotuksen edessä,
jota hän jäi tarkemmin miettimään. Mutta hän itse jatkoi, puhuen nyt Jumalalle, sillä aikaa kun Olavi mietti. Sinä sen tiedät, kaiken. Minä luulin olleeni hänestä vapaa, mutta minä en vielä ollutkaan. Minun sydämeni oli ollut hänen, ja rakkaus oli painonut minun sieluuni hänen kuvanaan, niin ettei rakkaudella minun mielessäni muuta muotoa ollutkaan. Ja kun minä sitten rakastin toisen kerran ja kannoin esikoistamme, niin sinä Jumala tiedät kaikki, minun ajatukseni ja mielialani. Ja sinä tiedät senkin, ristiriidan, kun lapsi syntyi, etten minä kaikkina hetkinä olisi edes suonut hänen olevankaan kenenkään muun näköinen, vaikka minä kärsin siitä niin kauheasti. Lopun hän puhui miehelleen, kuiskaten. Se on ollut niin kauheata sinun tähtesi. Sinun, joka olet niin hyvä ja jota yksin minä rakastan. Niin kuin minä olisin ollut sinulle uskoton. Ja kuitenkin minä tiedän sydämeni. Minä olen tahtonut kantaa sen yksinäni. Siksi minä en ole siitä sinulle puhunut. Mutta nyt minun täytyy. Ja minun mieleni on paha, että kukaan muu sai ennen sinua siitä tietää. Hän katsahti Olaviin ja näki hänen silmissään odotuksen. Sinä arvaat sanomatta. Puhui hän taas hänelle, kuinka äärettömästi minä olen siitä kärsinyt. Ja kun minä tunsin tulevani toisen kerran äidiksi, niin minä itkin ja rukoilin salaa itsekseni. Ja minun rukoukseni kuultiin. Se on tyttö, isänsä kuva. Ja se antoi minulle jälleen rauhani ja onneni takaisin. Hän näki, kuinka Olavi huoahti syvään ja kuinka jää hänen silmissään alkoi lientyä ja sulaa. Ja hänet itsensä valtasi ääretön hellyyden tunne. Ja halu puhua Olavin kanssa. Kaikesta, mitä hän oli näinä vuosina yksinäisyydessä miettinyt. Elämästä ja kohtaloista, rakkaudesta ja... Oliko Olavikin niitä asioita ajatellut? Ja millaisiin päätöksiin ja selvyyksiin hän oli tullut? Hän itse oli tullut sellaiseen, että ihmisten, jotka kerran yhtyvät ja avaavat toisilleen täydellisesti sydämensä, on niin vaikeata päästä kokonaan eroon. Erittäinkin naisen. Ja että se ensimmäinen on niin lujaa sen tähden, kun siitä on haaveillut ja uneksinut ja siihen keräytyy kaikki niin kuin tulilasin silmään. Ja sitten se yhtenä hetkenä ikään kuin poltetaan ihmiseen. Mutta hänen kielensä oli sidottu. Niin kuin he olisivat näinä vuosina kokonaan vieraantuneet toisistaan. Niin kuin heillä ei itse asiassa olisikaan mitään toisilleen sanomista. Vain se yksi asia. Ja siihen hänen ajatuksensa nytkin lankesivat, raskaina kuin syvä huokaus. Sellaista se on. Oleva ei tule olemattomaksi, eikä elämää voi kukaan paeta. Sitten puhui Olavi. Ainoa lause, minkä hän koko aikana puhui. Ei, me emme voi mitään paeta. Kaikki tapahtunut merkitsee meidät sinetillään ja seuraa kuin näkymätön varjo jälkiämme ja yllättää meidät kerran. Missä tahansa olemmekin, sen minä olen saanut viime aikoina kyllin kokea. Oletko sinäkin? Ja hän tunsi taas sen sanomatonta hellyyttä ja lähenemisen tarvetta. Kuinka paljon heillä olisikaan puhumista, vuosikausien kokemuksia ja ajatuksia. Hän tunsi selvästi omasta puolestaan, että heillä olisi, ja hän kuuli sen toisenkin äänestä, tuosta yhdestä ainoasta lauseesta. Mutta ei. Niin kuin he olisivat olleet niin äärettömän lähellä, mutta kuitenkin niin äärettömän kaukana. Lähellä entisyydessä, mutta kaukana nykyisyydessä. Sitä ei voinut auttaa. He olivat toisilleen sulettuja, se näkyi kummankin silmistä. Mitä sitten tapahtui, sitä hän ei aivan selvästi muistanut. Puhuivatko he vielä toisilleen, vaikka ainoastaan ajattelivat? Sen vain, että Olavi vihdoin nousi ja tarttui hänen käteensä. Anteeksi, sanoi Olavi, ja ääni värähti niin omituisesti, niin kuin siihen sanaan olisi sisältynyt niin äärettömän paljon. Ja hän itse heltyi liikutuksen puistatuksiin ja sanoi samoin, anteeksi. Ei ollut selvillä, mistä Olavi oikeastaan anteeksi pyysi, ja mitä hän itse sillä pyynnöllä tarkoitti. Oli vain tuntenut, että se oli välttämätöntä ja kaunista, niin kuin jonkunlainen sovitus ja päätös jollekin entiselle. Niin että he nyt vasta olivat toisistaan täysin vapaat. Yhden kohdan hän vielä muisti, aivan hyvästi jättäessä.
Hän oli tuntenut sisäistä pakkoa sanoa sen Olaville, sillä se oli niin vilpitön ja lämmin ajatus hänessä, ja hän oli niin usein sitä itsekseen ajatellut. Minä olen kuullut sinun vaimostasi, Olavi, ja minä olen niin iloinen, että hän on sellainen. Sellaisen sinä tarvitsit. Ei kuka tahansa olisi kyennyt sille sijalle. Sanoiko hän sen ääneen? Niin hän luuli. Vai ainoastaan katseillaan? Sekin voi olla mahdollista. Varmaa vaan oli, että Olavi sen ymmärsi, joka ainoan sanan. Hän näki sen hänen silmistään. Sitten Olavi läksi, niin kuin hänen olisi ollut kiire lähteä. Luku 29 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 30. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Toivioretki. Vieraita tulee. Oho, mistä sen tietää? Kasi pankolla istuu, silmiään pesee. Mutta Olavi yhä veistelee ajatuksiinsa vaipuneena. On hiljaista kuin kirkossa. Vain veitsen terä hiljalleen sahisee ja kello seinällä harvakseen naksaa. Vakaisia vieraita tulee, mistäpä sen tietää. Kasi niin vakaiseen kasvojaan pesee. Kasi usein kasvojaan pesee. Suon rannassa harvoin vieraita käypi. Olavi yhä lapion varttaan vuolee. Valkea on haapainen puu. Valkeat Kyllikin pesemän paidan hihat. Kyllikki kylällä, ajatus kotona. Vieraita, vieraita tulee. Älä tyhjää. Askeleet jo porstuassa poukaa. Ovi narahtaa. Kissa hypähtää säikähtyneenä lattialle. Olavi silmänsä työstään nostaa. Se tulija on nuorehko, herraskaisesti puettu. Tukka ylhäällä sykeröllä. Kevyt hattu keimeästi kallellaan. Suupielissä ivan sekainen hymy. Hän seisoo hetkisen kuin hämmentyneenä. Niin kuin ei tietäisi mitä tehdä. Päivää, virkahtaa hän sitten teennäiseen tuttavallisesti. Astuu nopeasti Olavin luo ja ojentaa kätensä. Olavi katselee sanatonna kiireestä kantapäähän. Niin kuin tuntisi, eikä tahtoisikaan tuntea. Oo, miksi noin suuret silmät? Etkö muka enää tunne omaasi? Hän hymähtää lyhyen, ivallisen hymähdyksen. Vai oletko nähnyt niin paljon pihlajoita ja muitakin puita, ja terttuja ja marjoja, et osaa niitä enää toisistaan erottaa. Lapion varsi vapisee Olavin kädessä. Kasvot valahtavat vaaleiksi kuin paidan hihat. Nainen nauraa päin silmiä hänen hämmennykselleen, nauraa ja heittäytyy sohvalle huolettomaan asentoon. No niin, tässä sitä nyt ollaan ja töllistellään. Ei sitä aina näin töllistelty vai kuinka? Olavi on vaipunut istumaan. Ei vastaa, ainoastaan katsoo. Onko se sinun ruhtinattaresi kotona? Nainen ivaten kysyy. Ei. Olavin äänessä kuohahtaa kuumia, kirpelöiviä poreita. Nainen huomaa sen ja suoristautuu. Se on hyvä se, huudahtaa hän kuin uhmaten. Hänen kanssaan minulla ei ole mitään tekemistä. Vain sinulle minulla on asiata. Ja eikö lie parasta hänellekin? Tuskinpa minä olisin rouvalle mieluinen vieras. Se oli pistos nauravilta huulilta, myrkkyä kielen kädessä. Olavi tuntee, niin kuin toinen puoli sydäntään jäätyisi hänen tähtensä, joka istuu ja puhuu. Toinen kuohuisi kuumana niiden sanojen vuoksi, joita hän Kyllikistä lausuu. Hän aikoo vastata, puhu mitä puhut, mutta hillitse kielesi Kyllikkiin nähden. Silloin nainen jo jatkaa. No mitäs me nyt näin juhlallisina? Minähän tulin sinua katsomaan, pitkästä aikaa. Puhellaan nyt taas. Rakkaudesta. Ehkä minäkin jo osaan siitä jotain pakista. Niin kuin toinenkin puoli Olavin sydämestä vetäytyisi jäähän, nähdessään naisen kasvojen julkean ivan ja kuullessaan hänen lyhyen onton naurunsa. Mutta naisen kasvoilta katoaa äkkiä iva ja nauru. 99 millaisia te olette? Nyt kun minä teidät tunnen, huudahtaa hän rajusti, polkaisten toista jalkaansa lattiaan.
Eläimiä kaikki tyyni. Ero on vain siinä, että toiset ovat sarvekkaita, toiset nupopäitä, ja se ei muuta paljokaan asiaa. Katselet, katsele vaan. Samaa sukua sinäkin olet, vaikka sen verran sileäkarvaisempi, että viitsin edes puhua kanssasi. Kuuletko nyt? Hän ponnahtaa ylös ja syöksähtää Olavin eteen. Minä halveksin teitä ja minä vihaan teitä, niin monta kuin teidän elukkajoukkoonne kuuluu. Minä tahtoisin kynsiä silmät teidän päästänne, sinun päästäsi kaikkein ensimmäiseksi. Hänen suurissa ruskeissa silmissään loimoaa villi vihanpalo, ja hänen kasvonsa ovat niin luonnottoman vääristyneet, että Olavista tuntuu kuin edessään seisoisi raivotar eikä ihminen. Teidän rakkautenne, hymähtää hän ilkkuen ja heittäytyy taas sohvalle. Joo, joo, kyllä te siitä laverrella osaatte vaikka päiväkausia. Siihen te puhallatte kuin pyypilliin, kunnes saatte meidät niin lähelle, että eläin voi hypätä nahkastanne ulos. Sanonko minä, ketä te rakastatte? Itseänne, konnat. Me olemme vain nukkeja ja lystiä kissanpoikasia, joiden kanssa te leikitte. Te olette kuin nälkäiset sudet. Sitä yhtä ja samaa te kaikki tähtäätte. Hän puhui niin karmivan ivallisesti, ettei Olaville johtunut mieleenkään puuttua puolustautumaan. Tunsi vaan niin kuin olisi saanut selkäsaunan, mahdollisesti liian ankaran, mutta asiasta. Mikset mitään puhu? Mikset nouse sukuasi puolustamaan? Tai aja minua ulos, kun minä teitä sätin, te narrit. Mitäs te meille tarjoatte? Ruumista. Ja mitä vielä? Ruumista, hyi. Kyllä te silloin olette makeita, mutta sitten. Te käännätte kylkeä ja pyydätte, että saisitte rauhassa nukkua. Hän loi Olaviin pitkän halveksivan katseen ja oli hetken vaiti, ikään kuin odottaen. Mitä sinä tuolla lailla kyyristelet kuin kipeä kissa? Mikä sinua vaivaa? Niin, niin. Sinähän olet nyt kristillisessä avioliitossa. Yhden vaimon mies. Täytyy puhua siivommin. Teidän kristillisenne. Avioliitto ja kavioliitto, se on teille samaa. Voitteko te nahkaanne luoda kuin käärme? Ette. Mieli palaa aidan yli. Ja te hypitte kun sopii. Entäs vaimonne? Sanonko minä, mitä he tuntevat olevansa? Samoja kuin me muutkin, teidän. Tumma puna levisi Olavin ohimoille ja hän kuohahti kiivaasti. Sinä olet. Raaka, sen minä itsekin tiedän, keskeytti toinen, mutta en koskaan niin raaka ja hävytön kuin te olette. Hyvä se on avioliitto sellaisille heittiöille. Ruokitte edes lapsenne. Eikös joku teistä ole ehdottanutkin, että valtion pitäisi ruokkia teidän kakaranne? Että rakkaus olisi kaunis ja vapaa, ha ha ha. Me hoidamme ja valtio antaa ruokarahat. Jumala, kuinka te olette jalomielisiä ja ritarillisia. Miltäs eläimeltä te tämän mallin olette lainanneet? Kulkukoiraltako? Olavi istuu jäykkänä ja katselee miltei tyrmistyneenä puhujan kiihottuneisiin kasvoihin. Niin kuin niiden takana häämöttäisi nuori, lapsekas tyttö, jolla on kainot, luottavat lapsen silmät, pitkä ruskea letti hartioilla ja... Älä ollenkaan, huudahtaa nainen, silmissä uhkaava välähdys. Kyllä minä tiedän, mitä sinä ajattelet. Sinä inhoat minua. Sinä kyselet itseksesi, olenko minä se sama äidin tyttö, joka kerran istui polvellasi ja katseli silmiisi kuin Jumalaan. En olekaan. Jäljellä on vain hapan marja. Etkö muka ymmärrä? Oh, me olemme happamia ja raakoja ja vaikka mitä. Sellaisia marjoja kuin te olette kettuja. Mutta sanonko minä sinulle kerran, mitä me itse olemme? Me itse, ymmärrätkö? Hän nousee sohvalta ja käy kiivaasti lattian poikki. Istuutuen tuolille lähelle Olavia ja puhuen matalalla, läpitunkevalla äänellä, ikään kuin tahtoisi sekä sanoin että katsein Olavin lävistää. Me olemme naisia, ymmärrätkö? Ja me kaipaamme rakkautta. Kaikki, sekä hyvät että huonot. Ei. Meidän joukossamme ei olekaan hyviä ja huonoja, vaan me olemme kaikki samaa lajia. Kaikki me kaipaamme teitä ja rakkautta. Mutta kuinka? Sinun se pitäisi kyllä tietää. Vastaa minulle kuin Jumalan edessä, onko yksikään niistä tytöistä, joiden kanssa sinä olet ollut tekemisissä, pyytänyt sinulta ruumista?
Vastaa, mutta älä valehtele. Ei, se minun täytyy rehellisesti tunnustaa, sokeltaa Olavi liikutettuna. Se on hyvä, että olet edes rehellinen. Ja siinä se on se juopa, joka meidät erottaa. Teille on ruumis A ja O, mutta niin ei meille. Mekin voimme tahtoa, kun meidät opetetaan tahtomaan. Mutta sitä, mitä me itse tahtoisimme, sitä me emme teiltä saa. Me saamme vain humalaa ja kohmeloa. Ja me olemme herkkäuskoisia kuin lapset. Me petymme, mutta me yhä toivomme. Ja me etsimme ja rukoilemme kuin kerjäläiset, kunnes huomaamme, että me teiltä voi muuta saada kuin sitä, mikä yksinään inhottaa. Olavi huohti syvään, niin kuin hän olisi ollut piiskurin paalussa ja saanut vain välillä hengähtää. Raippa oli yhä koholla. Sellaisia te olette. Te otatte meidät, mutta miksette te myöskin meitä pidä? Miksi te annatte meille vain vihkisormuksia ja rahaa ja koreita vaatteita? Miksemme me saa teitä itseänne, sillä lailla kuin me tahdomme ja kaipaamme? Ettekö te ymmärrä, että rakkaus on meille elämää, teille se on ajanviettoa? Mutta te ette ymmärrä mitään. Te vaan lyötte rintoihinne ja kulette kuin puujumalat tietänne. Olavi istui tuhkan harmaana kasvoiltaan, ja hänen yläluomensa räpähtelivät hermostuneesti. Naisen kasvoilta oli iva kadonnut ja kovat piirteet lientyneet. Hän oli hetken vaiti, ja kun hän taas sen jatkoi, oli hän aivan kuin muuttunut, puhuen hiljaisella, pehmeällä ja värähtelevällä äänellä. Etkä ymmärrä sinäkään, Olavi. Kyllä minä tiedän, mitä sinun sisässäsi liikkuu. Sinä kysyt, mitä tekemistä minulla on sinun kanssasi. Kosket sinä ollut minun kanssani sellaisissa asioissa kuin ne muut? Se on totta, et ollutkaan. Mutta kuitenkin sinä olet ollut minun kanssani syvemmin ja lähemmin kuin kukaan muu. Mitä minä heistä? He ovat elukoita, ja minusta on aivan yhdentekevää, onko heitä ollut vai ei. Mutta sinun kanssasi minulla on ollut yhteyttä ja siteitä, vaikket sinä sitä ymmärrä. Olavi, kun minä istuin sinun sylissäsi, niin minä tunsin, että minun vereni kuului sinulle, eikä se tunto ole koskaan minusta hävinnyt. Sinua minä olen nämä vuodet etsinyt, ja sen kaipauksen tyydytystä, minkä sinä minuun jätit. Sinun hyväilyjäsi minä olen muistanut, kun heidän rosvon käsivartensa ovat minua koskettaneet. Sinun kanssasi minä olen hairahtunut ja syntiä tehnyt. Tuskan hiki helmeili Olavin otsalla, niin kuin ensin olisi ruoskittu, nyt teilattaisiin. Ymmärrän, ymmärrän, olisi hän tahtonut huutaa. Nyt minä ymmärrän ja vaikka mitä, mutta hän ei saanut sanaakaan esiin. Nainen oli siirtynyt lähemmäksi ja katseli häntä tulisin silmin. Oi Jumala, älä näytä tuollaiselta, huudahti hän, heittäytyen lattialle Olavin eteen ja kietoin käteensä hänen polviensa ympäri. En minä sinua yksin syytä. Minä lupasin kynsiä silmät sinun päästäsi, mutta en minä mitään kynsi. Minä olen hullu. Me olemme kaikki hulluja. Meissä on kaikissa syytä. Älä inhoa minua. Älä työnnä minua luotasi. Minä olen kurja ja huono. Mutta etkö ymmärrä, että minä olen sinua rakastanut, sinua enkä ketään muuta? Olavi väänteli hetuskissaan. Niin kuin koko hänen entisyytensä olisi muuttunut mustaksi käärmeeksi, joka nyt kietoutui hänen jalkojensa ympärille ja tahtoi puristaa hänet kuoliaksi. Anna minun olla näin, älä vääntele irti. Hetkinen vain, minä menen heti. En minä sinua syytä, älä ole vihainen. Et sinä tiennyt, millainen minä olin. Emmehän me silloin tietäneet mitään, emme yhtään mitään. Hän tyyntyi. Katsellen pitkän aikaa tutkivasti Olavin kasvoihin. Sanotko minulle yhden asian? Pyysi hän tuokion kuluttua. Onko muitakin käynyt sinun luonasi? On, minä näen sen silmistäsi. Niin, ei kukaan voi sinua unohtaa, jonka kanssa sinä olet kerran ollut. Kun sinä olisit ollut niin kuin ne toiset. Sellaisten luo ei kellään ole mitään asiaa. Mutta sinä olit, niin, sinä olit sinä. Ja me tulemme kaikki sen luokse, joka on kerran meidän sydämemme ottanut. Me luulemme toisin ajoin häntä vihaavammekin, mutta emme me vihaakaan. Ja kun maailma on meitä repinyt ja raastanut, niin me tulemme hänen luokseen niin kuin, kuinka minä sanoisin,
niin kuin kirkkoon. Ei, vaan niin kuin pyhiinvaeltajat toivioretkelle, tunnustamaan syntimme, muistelemaan sitä, mikä oli kaunista ja puhdasta, itkemään, miksi se saanut aina niin olla. Ääni tupehtui. Hän työnsi lapion, jota Olavi yhä vielä piti toisessa kädessään syrjään, niin että se kaatui kolahtain lattialle. Tempasi kiihkeästi hänen molemmat kätensä ja painautui niiden päälle hänen polviaan vasten hillittömään itkuun. Olavista tuntui, niin kuin hämärä olisi täyttänyt huoneen. Hän istui liikkumattomana kuin patsas. Leuka painui raskaasti rintaa vasten ja silmistä norahteli suuria pisaroita, niin kuin räystästä peittävän hangen alta keväällä. Kului pitkä aika. Vihdoin nainen nosti itkusta turvanneet silmänsä. Istuutui Olavin jalkojen juureen ja puheli hänen silmiinsä katsellen. Älä ole minulle vihainen, Olavi. Minun täytyi tulla ja saada purkaa se kivilasti, jota minä olen nämä vuodet kantanut. Minä olen ollut niin onneton. Kun minä nyt näen sinut noin, niin minä ymmärrän, että sinullakin on kuormasi. Anna minulle anteeksi, mitä minä olen raakaa ja sopimatonta puhunut. Ymmärrätkö sinä? Ellen minä olisi niin puhunut, en minä olisi voinut mitään puhua, vaan olisin ruvennut heti itkemään, kun sinut näin. Olavi, puhuinkos minä jotain sinun vaimostasikin? Ei, ei, en minä häntä vihaa. En minä tiedä enää itsekään, mitä minä puhuin. Mutta minun on nyt parempi, kun minä sain taas kerran sinut nähdä. Hänen katseensa irtautui Olavista ja harhaili kaukana, ikään kuin hän olisi istunut iltahämyssä yksinään ja haaveillut. Kuule, Olavi, sanoi hän hetkisen päästä, silmissä omituinen loiste. Eikös kirjoissa kerrota, että toivioretkeltä palataan toivovalla mielellä kotiin? Kotiin. Hän säpsähti kuin unesta havahtuen. Jospa minä menisinkin kotiin. Mitäs sinä siitä sanot, Olavi? Isä ja äiti odottavat. Minä tiedän, että he ottavat minut mielellään takaisin, vaikka olisin millainen, kun vaan tulen. Tiedätkö, Olavi? Minä en ole ollut 2 vuoteen kotona. Voi millainen minä olen ollut. Ja niin minä teenkin, nyt, heti paikalla. Mutta anna minun istua näin vielä hetkinen ja katsella sinua silmiin. Niin kuin ennenkin. Sitten minä taas jaksan. Ja nainen katseli häntä kauan. Mutta Olavi istui ja tuijotti, niin kuin hän olisi nähnyt näkyjä. Sekavia näkyjä, jotka kulkivat kuin tummat varjot hänen ohitsensa. Kuinka sinä olet muuttunut, Olavi, sitten kun minä sinut viimeksi näin? Puhui nainen hellällä äänellä. Onko sinulla ollut paljon suruja? Olavi ei vastannut. Vain huulet puristuivat lujemmin yhteen, ja alaluomien reunaan ilmautuivat täyteläisyyttään värähtelevät kyyneleet. Naisen kasvot alkoivat nytkähdellä liikutuksen väänteissä. Sellaista se on elämä, sanoi hän tukehtuneella äänellä, ja painoi kasvonsa äkkiä Olavin polviin. Tuokio syvää, raskasta hiljaisuutta. Nyt minä menen, sanoi nainen vihdoin. Olemmekos me nyt? Hän katsoi Olaviin silmiin niin kuin lapsi, jolta uupuu sana, vaan joka toivoo, että hänen tarkoituksensa kuitenkin ymmärretään. Mutta Olavi tarttui kiivaasti hänen molempiin käsiinsä. Menetkö sinä nyt kotiin? Kysyi hän niin kuin se olisi ollut elämän ja kuoleman kysymys. Menen, mutta olemmekos me... Olemme, huokasi Olavi kuin omille ajatuksilleen, puristi hänen kättään ja nousi. Hän hoiperteli kuin juopunut saattaessaan vierastaan kuistille, nojautui pihtipieleen ja jäi katselemaan hänen jälkeensä. Mutta näki ainoastaan niin kuin iltasumu olisi noussut maasta ja peittänyt kedon. Luku 30 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 31. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Tilinpäätös. Mies miettii. Huone ei huokaista, Henna. Koputusta. Mies säpsähtää, kohoaa kyynärpäittensä varasta ja katsahtaa ympärilleen, levälleen ravahtaneen silmin, niin kuin ei muistaisi, missä on. Katsahtaa ovea kohti, ja ahdistava tuska ryntää kuin kylmä viima hänen lävitsensä. Joko taas, kuka nyt? Kolkutusta. Hän kavahtaa seisoalleen.
Tuska pirskahtaa vaahtoavaksi raivoksi. Lyijynä maannut veri liikahtaa ja syöksyy suhisten eteenpäin. Hiljaa levänneet keuhkot vetävät kiihkeästi ilmaa. Hän ryntää ovea kohti. Sisään, huutaa hän survaisten oven paukahtaen selälleen. Pian kaikki. Hattupäät ja hatuttomat, viisaat ja hullut. Minä olen seisonut kuin koulupoika teidän edessänne, jo riittää. Pian, yhtä aikaa. Kaikki te kuitenkin tulette, lopputilille. Jokainen saa, kappaleen kukin. Minä olen valmis. Mutta hän huutelee tyhjään porstuaan. Ja kun hän sen vihdoin huomaa, niin hän lamautuu kuin taistelija, joka ei tapaakaan vastustajaansa, vaikka tietää sen yhä vaanivan. Hän vetää hitaasti oven kiinni ja palaa takaisin. Koputusta. Näkymättömät perkeleetkö minua ahdistavat. Tilille. Hän kääntyy ympäri. Taas koputusta. Ja hän huomaa pienen linnun, joka istuu oven suun ikkunan puitteella ulkopuolella ja kurkistaa kirkkain silmin tupaan. Sinäkö? Sinun silmäsi. Pois pois metsään. Etkö vielä tiedä, mitä ihmisten asumuksissa on? Saaliinhimoisia silmiä, korisevia rintoja ja vertatihkuvia sydämiä. Pois metsääsi, äläkä enää koskaan lähene näitä kurjuuden majoja. Mutta lintu vain keikauttaa päätään ja katsoo häntä suoraan silmiin. Etkö ymmärrä? Mene, mene! Hän kopauttaa ikkunaan. Lintu livahtaa tiehensä. Niin kuin hänen verensä olisi taasen saennut liikkumattomaksi ja tuskan pärskeet puristautuneet jyrkkien törmien väliin. Te ette vielä tule, minä tiedän sen. Te tulette yksin erin. Te tahdotte repiä minut pala palalta. Te seuraatte kuin kosto minun jäljessäni, että minä alati tuntisin teidän palavien katseittenne polton niskassani. Jokainen kapsaus saa minut vavahtamaan. Jokaiset oudot naisen kasvot sydämeni seisahtumaan. Ja jos minä voin joskus teidät unohtaa ja ruveta elämään, silloin joku teistä taas ilmestyy kuin aave. Millä minkinlaiset elämän sinivarjat kasvoillaan? Hän istahti raskaasti. Mitä te oikein minua vainoatte, vaikka minä olen kuin näännyksiin ajettu eläin? Senkö tähden, että minä olen kerran teitä rakastanut? Ettekö te muista, mitä me vannoimme? Ette me koskaan muulla tavoin toisiamme muistelisi kuin kiitollisina niistä lahjoista, joita toisillemme annoimme. Me olimme rikkaita ja lahjoitimme kultaa. Kuinka te nyt tulette kuin kerjäläiset ja valitatte köyhyyttänne, vaikka tiedätte, että minä olen vieläkin köyhempi? Vai tuletteko te vain minun kanssani itkemään, että me, jotka kerran olimme rikkaita, nyt olemme maantielle joutuneet? Ja kuitenkin te tulette kuin velkojat. Oletteko te hulluja? Minähän lauloin teille runoja. Elämä oli runoa ja rakkaus oli punaisia kukkia sen säkeiden välissä. Kuinka te nyt tulette? Ja koetatte uskotella, että runo on muuttunut velkakirjaksi ja punaiset kukat numeroiksi, jotka osoittavat summan suuruutta. Ei, menkää pois. Jättäkää minut rauhaan. En minä kykene mitään lunastamaan. Ettekö te tiedä, että minä olen jo kaikki pantannut? Sen viimeisenkin rovon, mikä minulla vielä oli jäljellä. Sitä muistaessaan hänet valtasi sellainen tuska, että se puristausi kylminä hikihaulina hänen iholleen. Panttasin. Mitä minä sinulle panttasin, sinä onnettomin heistä kaikista? Sinä olit kuin ruhtinatar heidän joukossaan. Ainoa, joka et notkistanut polvea minun edessäni, vaan astuit vertaisena rinnalleni. Ja sinun kohtalosi oli kuitenkin kaikkein kurjin. Jäännöksiä, kuluneita repaleita, joihin ei kerjäläinenkään voisi tyytyä. Hän tunsi samassa, niin kuin joku olisi lyödän jysäyttänyt häntä rintaan sisältä käsin. Sitten niin kuin ilma olisi loppunut keuhkoista ja suonet valahtaneet sinä silmänräpäyksenä tyhjiksi. Sitten sydämen kiivasta tykytystä, lyönti lyönnin harteilla, veren syöksähtäessä päähän. Hän vähällä tyrmistyi. Taas jysäys. Sama kaamea tyhjyyden tunne. Hetkisen päästä sydämen hätäisiä iskuja. Hän tarttui vaistomaisesti käsivarteensa ja etsi kiireesti valtimon. Nopeita lyöntejä. Sitten seisaus. Seisoo. Seisoo. Joko kokonaan lakkasi. Hän valahtaa valkeaksi ja kylmä tuskan hiki pursuaa otsalle. Jo laukesi. Suoni ei ennätä lyödä,
Se vain sykyttää yhtenä tyrskynä. Hän karkaa ylös kuin tyhjyyteen raukeamista pakoon. Astuu muutamia askeleita ja jää sitten odottamaan. Kohtaus ei enää uudistu ja sydän rauhoittuu, mutta rinnassa tuntuu yhä ilkeä tunne. Hän pelkää kaatuvansa ja istuutuu. Sinäkö se olitkin, elämä, joka minua iskit kurikallasi rintaan? Ja tulitko sinä nyt tilinpäätökselle? Vuokraajako ihminen vaan onkin? Ja sinä olet isäntä, joka keräät laskut ja levität kerran tilisi eteemme. Kyllähän minä sinut oikeastaan tunnen. Olenhan minä jo ennenkin nähnyt sinun kasvasi vilahdukselta silloin tällöin. Sinulla näyttää olevan paksu kirja. Siitäkö asiasta ensiksi? Tietysti. Sitä minä juuri olen itsekin ajatellut. Eikö se olekin päätili meidän suvussamme? Eikö se ollut niin isälläkin? Äiti puhui jotain siihen tapaan. Ja isän isällä niin ikään. Sinä nyökäytät päätäsi ja viittaat minua katsomaan takaisinpäin. Polkuihin, joilla minä näen omia jälkiäni. Minä tottelen, tietysti. Ja kunnioitan sinua siitä, että niin teet, etkä rupea saarnaamaan synnistä ja taivaasta ja helvetistä. Siinä tapauksessa sinä saisit tehdä tilisi yksin. Sillä rakkaus on lihaa ja verta, ja vetää niin kuin maneetti. Niin ettemme me nykypolven ihmiset jätä synnin ja helvetin pelosta askeltakaan ottamatta. Mehän kuitenkin saamme kaikki katuen ja rukoillen anteeksi. Mutta jos sinun kirjassasi on ainoastaan toisella puolella teot ja toisella seuraukset, ja sinä näytät, missä yhteydessä ne ovat keskenään, ja miten ne vaikuttavat meidän kohtaloomme, niin me seisomme sinun edessäsi vaipunein päin, ja ymmärrämme, että sinun tilisi on kirjoitettu meidän omalla verellämme. Hän tuijottaa eteensä, niin kuin hän todella jotain näkisi. Sinä avaat kirjasi ja näytät, miten sinä olet minun tilini pitänyt. Tuota minä en ymmärrä, tuota viivain paljoutta. Tämä on minun polkuni, ja nämä minun tekoni, se minä kyllä ymmärrän. Ja nuo ihmisiä, joiden kanssa minä olen sattunut yksiin. Mutta tuo viivavirta, kahtaanne. Seurauksia, sanot sinä. Onko se mahdollista? Nämä, jotka tulevat tänne yhtäänne, minä jo käsitän, ne ovat minun itseeni. Mutta nuo, jotka menevät toisaanne, äärettömiin. Seurauksia, sanot sinä taasen, muihin. Tuskan hiki alkaa jälleen helmeillä hänen otsallaan. Minä olen jo jonkun aikaa ymmärtänyt, että on viivoja, mutta tällaista paljoutta. Vedätkö sinä aina viivan? Vedät. Kaikestako? Kaikesta, millä on seurauksia ja vaikutuksia. Eikö siis ihminen olekaan vapaa? On. Hänen teoistaan vaan lähtee hienot seurausten viivat, jotka usein ratkaisevat kokonaisia ihmiskohtaloja. Katso. Ei, ei. Sule kirjasi. Minä olen nähnyt jo tarpeeksi. Kukapa sinun tiliäsi ja viivojasi ajattelisi silloin, kun hän kulkee myötämäkeä? Minä nauroin niille, jotka nuoruutensa paastoten kuluttivat. Ja minä nauroin sinun laillesi, sillä minä osasin nauttia rakkautta, tarvitsematta pelätä, että mikään minua sitoisi. Ja ylpeilin, ettei kukaan huutaisi minun jälkeeni isä. Mutta nyt, vuosien kuluttua, minun tielleni ilmestyy ihmisiä, jotka puhuvat siteistä. Ja sinä talutat minun eteeni lapsen, äidistä, jonka kanssa minulla ei ole ollut mitään semmoista yhteyttä. Ja sanot, katso, minulla on sellaisiakin lakeja, joita sinä et tunne. Ja kun minä nyt rukoilen lasta itselleni ja hänelle, jolle se on elämän kysymys, niin sinä käännät selkäsi ja vastaat ilkkuen olkasi yli. Naura ja nauti rakkaudesta. Olet saanut, mitä olet tahtonut. Hän värisi kuin lankavyyhti tuulessa, tuntien taasen rinnassaan samaa pelottavaa tunnetta kuin äskenkin, ja odottaen, milloin jälleen jysäyttäisi. Ja jos jysäyttäisi, olisiko se viimeinen jysäys? Tuvan ovi aukeni. Terveisiä, Olavi. Minä viivyin niin kauan kuin... Mutta hyvä Jumala, mikä sinun on? Sinähän olet kuin... Kyllikki juoksi suoraan päätä hänen luokseen. Olavi ponnisti kaikki voimansa ja hymyili tyynesti. Älä nyt tuolla lailla, ihan pelästytät. Ei mitään, ei yhtään mitään. Minä vaan äsken tunsin äkillistä pahoinvointia. Se on suvussa. Minä olen sitä ennenkin tuntenut. Pian se ohi menee. Kyllikki katseli häntä pitkään. Olavi, sanoi hän vakavasti. Minä vakuutan sinulle, että asia on niin kuin sanoin, hätäili Olavi.
Sinun koko olemuksesi vakuuttaa toista. Sinulla on jotakin. On ollut jo pitemmän aikaa, vaikka et ole tahtonut minulle ilmaista. Enkä minä ole tahtonut kysyä, ennen kuin itse pitäisit sopivana kertoa, mutta nyt. Ja jos minulla olisikin jotain pientä, puhui Olavi tuskaisena, niin ymmärräthän, että se on sellaista, joka koskee yksinomaan minua. Onko meillä kummallakaan mitään, joka ei koske myöskin toista? Olavi oli hetkisen vaiti. Miksei? Sellaista, joka vain suotta lisää toisen kuormaa. Ei, ei varsinkaan sellaista, vastasi Kyllikki lämpimästi. Hän meni nopeasti kamariin ja toi sieltä tyynyn. Sinä olet väsynyt, Olavi. Sinun täytyy paneutua lepäämään, sanoi hän, asettaen tyynyn sohvan toiselle päänojalle ja painaen Olavin hellän pakottavasti pitkälleen. Ja sitten sinä kerrot kaikki. Tunnethan sinä minut. Hän istuutui Olavin viereen ja silitteli kuin viihdytellen hänen kalpealta otsaansa, jolla taasen helmeili tuskan hiki. Kului kotva ennen kuin Olavi voi tehdä päätöksensä. Tunnenhan minä sinut, sanoi hän hiljaa, tarttuen lujasti Kyllikin käteen. Alkoi jo hämärtää, kun he kohottautuivat istualleen. Molemmat olivat kalpeita ja liikutettuja, mutta katselivat toisiaan, niin kuin ne, jotka hätä ja tuska vihdoinkin on puristanut yhteen. Lepää sinä vielä, sillä aikaa kun minä laitan illallista, sanoi Kyllikki, painain Olavin jälleen hiljaa tyynylle takaisin. Ja huomenna on taas uusi päivä, lisäsi hän säteilevin silmin, suudellen kepeästi kalpeata otsaa. Luku 31 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta, kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 32. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Odotellessa. Emännättömässä talossa 6.9.1900. Sinä siunattu. Sain juuri kirjeesi. Et voi arvata, kuinka minä olen sitä odottanut. Olisin jo lähettänyt tytön asemalta kysymään, ellen olisi tietänyt, että sinä kirjoitat vasta meidän omaksi postipäiväksemme. Ja sinä voit hyvin. Sehän se onkin pääasia. Mitään muuta ei tätä nykyä koko maailmassa olekaan. Ja sinä olet niin reippaalla tuulella, että voisit vaikka vuoria siirtää. Sitä minä tuskin voin itsestäni sanoa. Minulla on ollut ikävä. Olen kovasti katunut, että annoin sinun lähteä sinne. Tai oikeastaan toimitin sinun lähtemään. Minä luulin olevani rauhallisempi, kun sinä olet siellä. Mutta siinä minä pahasti petyin. Miksei se olisi voinut yhtä hyvin täällä tapahtua? Nyt vasta minä ymmärrän, kuinka kiinteästi minä olen sinuun kasvanut, että minä voi tulla ilman sinua missään aikaan. Kumpa se odotettu hetki pian tulisi, niin että sinä taasen olisit kotona, sinä ja hän. Sitten minun täytyy kertoa sinulle jotakin, jonka mieluummin jättäisin. Mutta meidän välillämmehän ei saa olla mitään salaista, ei edes ajatuksia. Kyllikki, minua on alkanut taasen levottomuus ahdistaa. Heti siitä pitäen, kun sinä läksit. Niin kuin minä en voisikaan olla levollinen muualla kuin sinun läheisyydessäsi. En näe, että olen voinut kokonaan vapautua siitä tunteesta, ettei kaikki ole vielä tullut. Vaan että sitä on yhä tulossa ja että se nyt vain odottaa sopivaa hetkeä. Koita minua ymmärtää. Sinä tiedät, miten kauheasti minä kärsin niinä kahtena vuotena, jolloin elämä kielsi meiltä sen, minkä se antaa mierolaisellekin. Ja sinä tiedät, että minä olen ollut miltei ilosta hullu sen jälkeen, kun meidän rukouksemme kuultiin. Mutta nyt, kun me vain laskemme päiviä, milloin tuo riemu meille täydellisenä julistetaan, nyt minut taas sen valtaa ahdistus. Kaikki kyllä suoriutuu hyvin, siitä olen varma. Siksi terve ja elinvoimainen sinä olet. Mutta koston Jumala, näkymätön käsi, joka voisi juuri ilon hetkenä kirjoittaa, mene tekelinsä. Jospa se odotettu olisikin. Voi kuinka kauhealta se tuntuu. Epäluoma, sielun tai ruumiin puolesta. Mitä minä siihen voisin? Painaa pääni vaieten alas ja tunnustaa, että kohtalo on minut yllättänyt. Sinä et voi käsittää, millaisessa hädässä minä olin täällä eilen illalla yksinäni.
Minä huusin ja rukoilin, ettei sinua ja häntä, teitä syyttömiä, rangaistaisi minun tähteni, vaan että se kohtaisi minua yksin, ellei se jo riitä, mitä tähän saakka olen kärsinyt. Sattui vielä niin, että tikka ilmautui ulkorakennuksen nurkkaan, aivan ikkunani alle, ja koputteli kummia koputuksiaan. Ja vähän ajan päästä alkoi harakka räkättää katolla kuin ilkkuva paholainen. Se jo melkein selkää karmi. Sinä varmaan naurat, että minä olen tällainen raukka. Mutta tässähän voisi olla joku niitä elämän salaperäisiä lankoja, joita minä olen jo muutamia nähnyt. Minähän olin niin murtunutkin siihen aikaan. Nyt, kun luin kirjeesi, olen taas levollisempi. Mutta kokonaan minä en voi tuota ajatusta karkottaa, ennen kuin olen omin silmin nähnyt. Anna anteeksi, että minä tämmöistä kirjoitan, mutta minun täytyi saada puhua tästä sinun kanssasi. Ja minä tiedän, ettei se vaikuta sinuun mitään. Onhan minulla sentään ollut iloakin. Olen laittanut vähän sinun kamariesi, teidän kamarianne. Saat sitten nähdä, mutta en malta kuitenkaan olla jo jotain kertomatta. Olen pannut lattialle korkkimaton, sillä siinä huoneessa, missä te olette, ei saa olla vetoa. Mutta kun sain sen kiinnitetyksi, niin minun tuli melkein paha ollani. Se on tosin halpa, mutta se on kuitenkin korkkimatto. Ja on paljon lapsia, joiden varpaita huuret tavoittelee hataran lattian raoista. Olisi tehnyt mieli riisua se heti sinä hetkenä, ja kuitenkin. Mikä olisi hänelle liikaa? Kaksi mattoa päällekkäin minä tahtoisin naulata. Hyviä uutisia. Peräkorven tietä jo laitetaan. Ja sitten huonoja. Perin huonoja. Tiedätkö mitä? Suo-asiasta uhkaa tulla oikea räme. Nyt kun kaikki vihdoinkin on selvillä ja pitäisi vaan työhön ryhtyä. Erimielisyyttä ja pikkumaisuutta. Oikea talonpojan härkäpäisyyttä. Tapolan Antti tietysti etunenässä. Sellaisia miehiä. Tekisi mieli iskeä nyrkillä kalloon. Ja minä olenkin iskenyt. Ollut kuin Mooses Sinain juurella. Ylistyt ja pauhannut ja iskenyt raukkamaisuuden kultaisia vasikoita murskaksi. Sen täytyy mennä läpi, vaikka maa halkeisi. Minä isken yksinäni sen mutaiseen rintaan, ellen saa muita seuraamaan. Ei heitä nyt enää monta olekaan. Huomenna on taas kokous. Ja sitten minä vasta iskenkin, kun te olette kotona. Kumpa hänestä vaan tulisi sellainen, että me voisimme kerran yhdessä suolla iskeä. Miksi minä osaan lentää? Tähän paikkaan minä jättäisin nämä vaivaiset paperit. Elä terveenä ja reippaana. Kaikki hyvät henget sinua ja häntä suojelkoot. Se, joka odottaa. Kirjoita pian. Heti. Syyskuun 8. päivänä 1900. Sinä. Kirjeesi oli minulle kuin sykäys sinun vertasi. Se oli sinua, jokainen sana. Ja se yhä selvitti minulle erästä puolta sinussa, jota en voi kyllin rakastaa. Olet huolissasi, mutta sinä huolehdit suotta. Meidänkö lapsemme ruumiillisesti tai henkisesti vajapainoinen? Ei koskaan. Että vielä on jotakin tuleva, se on selvää. Ja mikä tulee, se tulee. Ja sen me otamme yksin voimin tyynesti vastaan. Mutta meidän lapsemme kanssa sillä ei ole mitään tekemistä. Sinä tosin olit hiukan alakuloinen, mutta terve, sielultasi ja ruumiiltasi terve. Ja minä tunnen sellaista voimaa ja sellaista elämän iloa, että vaikka hän olisi kivi, niin hänessä täytyisi ruveta virtaamaan se sama, mikä minussa itsessäni virtaa. Ja minussa virtaa rakkaus sinuun ja luottamus tulevaisuuteen. Ja kun minä niillä häntä joka päivä ruokin, niin minä myöskin tiedän, että hän on niiden kuva. Sinun harakkasi ja tikkasi. Ja sinä käsitit väärin. Harakkahan toi sinulle minun terveiseni ja kaipaavat ajatukseni. Minkä sille voi, ettei sillä ole kauniimpaa ääntä? Ja tikka, etkö ymmärrä, että se perkasi toukkia hänen asumuksensa ympäriltä, jonka mieleen ei saa mitään salaisia toukankäytäviä tulla? Niin se on. Mutta kuinka onnellinen minä olen, että sinä kirjoitit juuri tuosta asiasta. Sillä se minulle vakuuttamalla vakuutti, että hänestä tulee sellainen, mitä me odotamme. Nyt minä ymmärrän, miten äärettömästi sinä olet mahtanutkaan näinä vuosina kärsiä. Ei sinusta olisi pahan tekijäksi, Olavi. Kylmemmällä mielellä minä voisin, vaikka olenkin nainen, rikoksen tehdä ja sen kantaa. Kuinka minä rakastankaan sinua juuri semmoisena,
ja kuinka iloinen ja kiitollinen minä olen, että minun lapseni isä on sellainen, herkkä, valvova omatunto. Se on parasta, mitä sinä voit hänelle antaa, kaiken sen muun hyvän lisäksi, mitä hän sinulta saa. Että siitä tulee poika, siitä minä olen varma. Ja että siitä tulee sellainen poika, joka sinun kanssasi suolla puuhaa, sen minä tunnen veressäni. Jos sinä tietäisit nytkin, arvaa jos osaat. Se kamari, sinä ihan hämmästytit minut, niinhän sinä varustat meille kuin kuningattarelle ja perintöprinssille. Minäkin sanoisin, revi se jälleen pois. Mutta kellä on oikeus repiä rakkautta? Sitähän se oli, eikä mitään koreaksi maalattua mattoa. Ja sinä taistelet suosi puolesta. Niin sen pitää ollakin. Mitäs arvoa sillä muuten olisikaan? Joka tapauksessa voitto on varma. Iske sinä vaan. Iske minunkin puolestani ja hänen puolestaan. Mikä vahinko, ettei hän voi ruveta iskemään kanssasi heti kotiin päästyämme. Niin, sitä mekin vaan odotamme, sitä kotiin pääsyä. Ehkä meidän ei tarvitsekaan kauan odottaa, mutta vaikka täytyisikin, niin minä odottaisin tyynesti vaikka kuukausia. Me voimme nykyään paremmin kuin koskaan ennen. Tiedätkö, kun minä olen niin iloinen, että olen ruvennut laulelemaan, aivan kuin ennen tyttönä. Mitäs sinä siitä sanot? Jospa siitä tuleekin lukkari, ja sinä jäät suollasi yksin. Rakas, rakas, minä suutelen sinua suoraan sydämeen. Meidän molempain lämpimät terveiset. Tiedän, että kirjoitat meille pian. Se, joka äidin nimeä odottaa. Synnytyslaitoksella 10. päivänä kello 11 aamupäivällä. Isä, nyt sinä se olet. Anna silmiesi säteillä. Poika, tietysti. Tänä aamuna kello 6. Kaikki hyvin. Terveitä molemmat. Hän itse terveys. Semmoinen suuri ja vankka. Elämän halua täynnä. Ja ääni. Tarvitsetko komennusmiestä suollesi? En ole vielä paljon saanut häntä tarkastaa, makaa tuossa vieressäni. Näen toki kapalon raosta esiin työntyvän kätensä. Ei lihava ja veltto, vaan suuri ja jäntävä. Sinun kätesi. Suomies tuli. Sielu, sinun silmäsi. En saa nyt enempää. Ensi postissa lisää. Suutelen häntä katseillani puolestasi. Sinua ajatuksissani. Onnellinen äiti. Luku 32 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta. Kirjoittanut Johannes Linnankoski. Luku 33. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Kotiin tulo. Syksyinen iltapäiväaurinko hymyili kedoille, iski silmää ikkunan laseille ja väräytti naurukuoppasia vastaan osuville seinille ja metsänrannoille. Muuten sää oli viileä. Olavi oli tänään omituisessa mielenvireessä. Niin kuin vietereillä, voimatta pysyä hetkeäkään paikallaan, levoton mutta hymyilevä. Asemalle hän oli lähettänyt erään hevosmiehen tärkeälle asialle, ja pienen palvelustytön hän oli toimittanut niin ikään asialle kaukaiseen kylään. Hän tahtoi olla yksin kotona, ehdottomasti yksin. Hän riensi kiireisesti kamariin, loi ympärilleen viivähtävän, tutkivan katseen, vilkasi vielä kerran lämpömittariin seinällä ja hymyili. Kyllä täällä nyt alkaa olla parahiksi. Sitten taas tupaan. Hellalla soitti kiehuva kahvipannu hiljaista, mutta riemukasta säveltä. Takan edessä oli aimo syllys valkoisia männynpilkkeitä. Olavi nosti pannun tulelta, kaatoi kuppiin selvityskahvin ja sen takaisin pannuun. Pisti sitten kätensä taskuihin ja alkoi astua edestakaisin huoneessa, hymyillen ja hiljaa vihellellen. Mitähän hän nyt tuumii, kun en minä olekaan itse asemalla vastassa? No, kyllähän arvaa ja ymmärtää. Sitten hän taasen riensi hellan luo, kaatoi kahvia kuppiin ja maistoi. Se on hyvää, se on varma. Hän otti pienen pyyheriievun, pyyhki pannun tarkoin, nosti sen hellan syrjälle ja vilkasi levottomasti kelloon. Nyt niiden pitäisi olla Aittamäessä, tai ainakin Simolan kohdalla. Sitten hän kiiruhti astiakaapin luo, levitti tarjottimelle valkoisen liinan, asetti kahvikupit, kerma- ja sokeriastiat ja kantoi valmiiksi varatun tarjottimen pöydälle.
Hyvältä näyttää. Ja hän vilkasi taasen levottomasti kelloon. Nyt ne varmaan ovat jo väärän korvan käänteessä. Ajavatkohan ne siitä juosten, kunhan eivät vaan liian kovaan? No, Kyllikki pitää kyllä siitä asiasta huolen. Olo alkoi tuntua yhä omituisemmalta. Niin kuin kaikki, mikä painaa, olisi sulanut pois ja jäljelle jäänyt vain ohut, kepeä kuori, joka sekään ei tahtonut enää pysyä maassa. Hän käveli ristiin rastiin, vilkasi tuon tuostakin ikkunasta ulos, eikä tietänyt mitenkä olla. Nyt, huudahti hän vihdoin, katsottuaan taasen kelloon. 10 minuutin päästä he ovat täällä. Hän riensi miltei juosten uunin luo ja teki suuren helottavan takkavalkean. Räisky, niin kuin mäntypuinen puu voi koskaan räiskyä. Tervehdi heitä kirkkain silmin ja lämpimin sylin. Hän meni kamariin ja toi sieltä pienen vuoteen. Se oli kuin sirokori 6 solakan jalan päällä. Hänen omaa tekoaan, valkean hohtavasta taivutetusta pajusta. Vuodekin oli kunnossa. Valkoisen lakanan palteet riippuivat kuin köynnös reunoilta alas. Pieni punakukkainen peite hymyili lämmintä hymyään, ja ylinnä pääpuolessa loisti pehmeä lumivalkea tyyny. Tuohon noin, puheli Olavi ajatuksissaan, asettaen vuoteen tulen eteen ja tuoden sitten heidän omat sohvaansa rinnalle toveriksi. Siihen minä hänet heti kannan, ja itse istumme tässä. Ja nyt, kun kaikki oli kunnossa, valtasi hänet sellainen ilonsekainen levottomuus, ettei hän tietänyt, oliko hän maassa vai ilmassa. Hän tähysteli ikkunasta, meni sitten portaille, josta voi nähdä pitemmälle tietä pitkin, katseli ja kuunteli, tuli taas tupaan ja arveli jo lähteä vastaan, mutta ei uskaltanut jättää huoneita tulen tähden. Tienkäänteestä puiden takaa sukeltausi vihdoin ruskea hevosen pää esiin. Silloin hänen rinnassaan sykähti niin omituisesti, ettei hän voinut pitkään aikaan paikalta liikahtaa. Seisoi vaan ja katseli ikkunasta lähenevää hevosta kärryineen, Kyllikkiä valkoisine villahuiveineen ja sitä, mitä hän sylissään piti. Tulijat jo lähenivät veräjää. Olavi riensi kuin tuuli lakittomin päin portaita alas. Tervetuloa, huusi hän jo kaukaa riemuiten. Terveisiä, kuului Kyllikin pehmeä, värähtävä ääni säteilevän silmäpärin alta. Anna minulle, huusi Olavi, ojentaen kätensä Kyllikkiä kohti. Kyllikki ojensi hänelle hymyillen villapeitteisiin kierrotun käärön. Olavin kädet vapisivat, kun hän tunsi sen käsivarsillaan. Auttakaa te Antti kärryltä alas, ja tulkaa sitten illemmalla uudelleen. En käske nyt edes sisään tässä kiireessä, puheli Olavi hätäisesti. Mies hymyili, Kyllikki hymyili. Mutta Olavi ei heidän hymyään huomannut, vaan riensi kääryineen jo rakennusta kohti. Muutaman askeleen päästä hän kuitenkin pysähtyi ja raotti toisella kädellään päällimmäistä peitettä. Häntä vastaan pilkistivät pienet punervat kasvot ja niiden keskeltä 2 kirkasta silmää. Olavin rinnassa sykähti sellainen ilon värähdys, että hänen täytyi puristaa kääryä rintaansa vasten, muuten se olisi pudonnut. Hän peitti kiireesti avaamansa aukon ja riensi miltei juoksujalassa sisään. Kyllikki katseli hänen touhuaan hiljaisesti, sädehtivin silmin. Kun hän sitten astui jäljessä sisään, jäi hän iloisesti hämmästyneenä ovipieleen seisomaan. Takkavalkean ystävällinen tervehdys, pieni vuode, josta hänellä ei ollut aavistustakaan. Sen rinnalla syljään tarjoava tuvan sohva, kahvitarjotin pöydällä. Hän näki ne kaikki yhdellä silmäyksellä. Mutta Olavi puuhaili vuoteen yli kumartuneena. Saahan näitä avata, kysyi hän, irrotellen nopeasti lukkoneuloja. Saa, nauroi Kyllikki, ruveten päällysvaatteitaan riisumaan. Olavi oli saanut pienoisen peitteistään kirvotetuksi. Hän kohotteli sen pieniä, kapalokääreistä vapaita käsivarsia, kuin nuorta sotilaan alkua tarkastellen. Nosti sitten hänet pystyyn. Pitkä poika, käänsi syrjittäin, suora kuin sotamies. Katseli kauan hänen kirkkaisiin älykkäisiin silmiinsä ja kasvoihin, joissa luuli huomaavansa hienoja, hyvää ennustavia piirteitä. Voi sinua, sinä kullanpala, huudahti hän ihastuneena, kohottaen pienoisen ilmaan ja suudellen häntä kevyesti otsalle. Nuori tulokas ei ääntä päästänyt,
katseli vain kuin tarkastettava tarkastajansa. Olavi oli asettanut hänet jälleen pitkälleen vuoteelle. Eikö sulla ääntä olekaan? Etkö sinä nauraa osaa? Hän rupesi silmillään kujeilemaan. Hän alkoi huulillaan sirkutella ja sihitellä kuin pientä arkaa linnunpoikaa maanitellen. Eihän sellaista ollut koskaan nähnyt. Se vaan tuli itsestään. Naurat, naurat ja naurat, sillä lailla, sillä lailla. Kyllikki oli tullut hänen taakseen ja jäänyt sohvan selkämykseen nojaten heitä molempia hymyillen katselemaan. Entäs ne kädet, suomiehen kädet? Puhuikohan se äiti totta? Totta, totta, sellaiset kourat, oikea suomyyrä, hän suuteli riemuiten pieniä kätösiä. Mutta lapsi kulta, millaiset kynnet sinulla on? Äiti on varmaan säästänyt sen ilon isälle. Hän juoksi Kyllikin ompelukorin luo ja palasi pienet sakset kädessä. Isä leikkaa, isä leikkaa. Hän laskeusi polvilleen vuoteen viereen. Älä pelkää. Hiljaa, oikein hiljaa ja sievästi. Noin. Ei isä niin kovakourainen ole. Ei, ei, vaikka on suuri. Hän leikkasi ja suuteli tuon tuostakin pieniä sormia. Poika hymyili. Kyllikki yhä sohvan selustimeen nojasi ja yhä lämpimämmin hymyili. Kas niin, nyt se on tehty. Sellainen poika Kyllikki, huudahti hän kääntyen ympäri. Mutta hyvänen aika Kyllikki, sielläkö sinä seisot? Millainen hupsu minä olen, kun olen sinut sillä lailla unohtanut? Tervetuloa Kyllikki, tuhannesti tervetuloa. Hän sulki Kyllikin syliinsä. Kuinka reipas ja vihanta sinä olet. Nuortunuthan sinä vaan olet. Kiitos sinulle kaikesta, äiti. Kiitos itsellesi, vastasi Kyllikki liikutettuna, valkoista vuodetta katseillaan hyväillen. Olavi vei hänet sohvaan istumaan ja he alkoivat puhella toisilleen katseitten hiljaisella sunnuntaikielellä. Kaikkea, huudahti Olavi äkkiä. Ja minä olen pyörryksissä. Minähän olen keittänyt sinulle kahvia, ja nyt minä... Hän nousi ja riennätti pannun tarjottimelle. Oletko sinä keittänyt kahvia? Ihmetteli Kyllikki ilonhulveisin silmin. Kuka sitten? Ei kukaan muu olisi saanut sitä tällä kertaa keittää. Tule Kyllikki. He istuutuivat pöydän ääreen ja joivat, sanaa sanomatta, ainoastaan toisiaan katsellen. Lapsi äännähti. Molemmat nousivat nopeasti. Mikä pojua vaivaa? Ikäväkö tuli? Puheli Kyllikki hellästi. Nosti pienoisen ylös ja alkoi puhua hänen kanssaan katseilla, kasvon ilmeillä ja pienillä herttaisilla päänliikkeillä. Poika rupesi hymyilemään. Mitään sanomatta laski Kyllikki hänet Olavin syliin. Olavi loi kiitollisen katseen ja puristi pienoista rintaansa vasten. Hänestä tuntui niin kuin kaikki olisi sinä hetkenä kadonnut ja häipynyt hänen ympäriltään. Ja hän tunsi, kuinka pienen ruumiin lämpö vähitellen tunkeutui kääreiden ja vaatteiden läpi, aina hänen jalkoihinsa saakka, niin kuin puhdas, hiljainen hyväily. Hän tuli niin liikutetuksi, että lapsi alkoi täristä hänen sylissään. Saamatta sanaa sanotuksi, ojensi hän sen takaisin Kyllikille. Kyllikki laski lapsen vuoteeseen, sovitteli tyynyä mukavammasti ja veti peitteen päälle, niin että ainoastaan pienet kasvot rusottivat valkoisella päänalusella. Miten paljon ihmiselle onkaan uskottu, kun hänelle on uskottu pieni elämä hoidettavaksi, sanoi Olavi väräjävällä äänellä, kun he olivat istuutuneet sohvaan. Se on niin suurta, että sitä tuskin uskoo mahdolliseksi. Ja kuitenkin se niin on, vastasi Kyllikki. Tiedätkö, mitä minä luulen? Että anteeksianto ja sovitus ovat elämässä paljon voimakkaammat kuin kosto. Olavi nyökäytti päätään ja puristi hiljaa hänen kättään. Sitten hän alkoi taasen katsella pieniä rusottavia kasvoja valkoisella päänalusella. Ja hänen omille kasvoilleen kohosi vähitellen vakava, miltei synkkä ilme. Olavi, sanoi Kyllikki hiljaa, ottaen hänen kädestään. Sanotko minulle, mitä sinä nyt juuri ajattelet? Olavi ei vastannut heti. Ei, älä sanokkaan. Kyllä minä sen ymmärrän. Mutta miksi sitä nyt ajattelisimme? Ja onhan hänellä ainakin vanhemmat, jotka ovat kokeneet yhtä ja toista.
Ehkä ei hänen tarvitse astua kaikkia meidän jälkiämme. Sitä juuri minä ajattelin, vastasi Olavi. Kumpikaan ei jatkanut. Vain lämpimät ajatukset kiirsivät kuin vartioiden pientä valkoista vuodetta. Katso, huudahti Kyllikki hetkisen päästä. Hän on nukahtanut. Kuinka suloinen hän on. Niin kuin lämmin päivänpaiste olisi levännyt huoneessa. Kaikkialla, joka ainoassa loukossa. Olavi, sanoi Kyllikki, katsahtaen merkitsevästi kamarin oveen ja nousten seisoalleen. Olavin kasvot ilostuivat ja he hiipivät parpaillaan kamaria kohti. Olavi avasi oven ja Kyllikki seisoi kauan kynnyksellä katsellen huonetta, joka vaaleine tapetteineen näytti entistä suuremmalta ja valoisammalta. Hän kääntyi ympäri ja tarttui Olavin käteen. Riemuitsevat silmät kertoivat, mitä hän tunsi ja ajatteli. Olavi kiersi toisen kätensä hänen vyötäisilleen, ja hänen silmissään näkyi sellainen ilme, kuin hän olisi äkkiä muistanut jotakin. Olenhan minä sinulle kertonut, puheli hän kuin haaveillen, kävellen Kyllikin kerran tupaan, kuinka sisar Maiju kerran kävi minua kotiin kutsumassa, silloin kun minä vielä olin maailmalla. Olet. Se oli niin kaunista, että minä sitä ikänä unohda. Ja kuinka me sitten tulimme, ja kuinka me aloitimme. He olivat saapuneet peräikkunan luo. Katsoppas, katkasi Olavi äkkiä lauseensa, osoittaen kädellään ulos. Alhaalla auringossa lepäsi iso suo laajana, lähes silmän kantamattomana heidän edessään. Suon reunasta läksi kaksi kookasta viemäriä, joiden tieltä kihisevät miesparvet raivasivat metsää. Toiset juoksuttivat ojaa jäljessä. Ne olivat kuin kaksi mahtavaa, eteenpäin rynnistävää valtaväylää, jotka viittasivat kaukaiseen etäisyyteen. Ilta-aurinko loi punervan häiveen suolahäärivien miesten hartioille. Siellä täällä välähti kirveen tai lapion terä. Vesi välkkyi kuin hopea viemäreissä, ja kostea mura kiilsi metallilta niiden reunoilla. Oo, huudahti Kyllikki ihastuneena. Se on siis vihdoin alkanut. Olavi käänsi hänet ikkunasta itseensä päin, kiersi molemmat käsivartensa hänen ympärilleen ja katsoi hänen silmiinsä, niin kuin hän olisi siihen katseeseen sulkenut kaikki, mitä he olivat eläneet ja nähneet, huokailleet ja toivoneet. Nyt se on vihdoinkin alkanut, sanoi hän hiljaa, puristaen Kyllikin voimakkaasti rintaansa vasten. Luku 33 päättyy tähän. Laulu tulipunaisesta kukasta päättyy tähän.